pohjoismainen hyvinvointiyhteiskunta edustaa uskon tunnustusta, jonka nimiin vannotaan tästä syystä. Analysointi ja keskustelu on äärimmäisen vaikea, jopa kiellettyä. Epäkohtien nostaminen esiin ei ole suosittua. Me ei päästä käsiksi tähän järjestelmään liittyviin keskeisiin ongelmiin. Se perusongelma on tulon siirroissa, kun kaikki käyvät siellä hyvinvointiyhteiskunnan verokeitaalla, niin sieltä ei sitten riitä rahaa jaettavaksi niille, jotka sitä todellisuudessa tarvitsisivat. Olen kuullut arvioita, että jos kaikki luukut käy ja selvittää oikeutensa, niin pystyy nostamaan jopa 1600 euroa kuussa yhteiskunnan tukea. Tässä on taustalla se, että politiikan tekijät haluavat palkita äänestäjiään, ja tämä ylläpitää näitä rakenteita. Meillä on vakava ongelma. Nämä kannusteet työn vastaanottamiseen ovat todella vääristyneet, ja puhutaan paskaduuneista, jotka eivät sitten yksinkertaisesti nuoremmalle väelle kelpaa. Tarja Halonen sanoi aikanaan, että kaikista pidetään huolta. Nyt kun kaikista pidetään tällä tavalla huolta, tästä seuraa se, että ne, jotka ovat todellisia avuntarvitsijoita, ne jäävät vaille sitä yhteiskunnan huolenpitoa ja tukea, mitä he tarvitsisivat. Köyhyysaste Euroopassa on voimakkaasti lisääntynyt. Köyhyysaste Suomessa on kaksinkertaistunut viimeisen 15 vuoden aikana. Meillä on yli 800 000 avuntarpeessa olevaa kotitaloutta. Mä tässä nostaisin esiin toisen presidentin puheenvuoron, eli Mauno Koiviston, joka sanoi, että laiskoja ei tarvitse auttaa. Ja tämä on tietysti vakava huolenaihe. Meillä on erittäin vaikea toisinaan erottaa sitä, että ketkä ovat todellisia avuntarpeissa ja ketkä sitten pystyisivät ottamaan paremmin vastuun itsestään. Ja tästä syystä näiden asioiden ratkaiseminen on erittäin vaikeata. Tosiasia kuitenkin on, että tätä ongelmaa ei rahalla ratkaista. Se pitäisi ratkaista sillä lailla, että ne, jotka kykenevät ottamaan paremmin itsestään vastuun, myöskin sen tekevät.